semmoista, jolla oikeasti riittää motivaatio ja muutenkin on ihana tyyppi tekemään näitä hommia. Katsotaan miten tässä käy. No niin, tässä on ollut jonkunmoinen päivä takana ja katsotaan ketä meillä tänään täällä on taas haastateltavana. Just, täällä on joku todellinen fani paikalla. Hieno paita, mutta vähän ujo-oloinen on. Joo, vähän liian karvanen. Ei tätä. Moi, kukas sä oot? Minä olen Jokke ja haluan mutsitehtaalle töihin. Ootkohan sä Jokke ymmärtänyt tää rekrytoinnin vähän väärin? Ei, kyllä mä taidan tietää miten näitä mutseja tehdään. Joo. Tää ei nyt oikein ole tähän konseptiin sopiva. Moikka, kukas sä oot? Moi, mä oon Heini Furun. Miksi sä haluat mutsitehtaalle töihin? No ennen kaikkea, koska mä oon äiti. No onko sulla Heinistä jotain muita ammatteja? No kyllä, niitä löytyy ilman muuta. Mä oon fysioterapeutti, urheiluhieroja ja personal trainer. Liikunta-alalla mä oon ollut vuodesta 2005 alkaen. Joo. Mistä sä tiedät, että sä haluat just mutsitehtaalle töihin? No, tietysti kokemusta löytyy kotolta 2 pienen lapsen kanssa, eli on valvottu öitä ja riehuttu hiekkalaatikolla sun muuta, eli tiedän kyllä mistä puhutaan. Oot sä valmis aloittamaan elokuussa ja sun pitäisi sitten tehdä kotikäyntiä? Aivan varmasti onnistuu. Pääsen kyllä autorattiin hyppäämään ja hurattamaan sun luokse. Loista homma.